Huomenta, huomenta täältä Kultasilmältä, ja tällä videolla olisi sitten aiheena, että käännetään dronella tulevaa kesään liittyvän asian ympärillä. Eli jos joku ei ole vielä kuullut tai en ole itse muistanut sanoa, niin peltoja on suunnilleen tuossa kilometrin päässä meillä, niin siinä pellon tien toisella puolella on sellainen 5 hehtaarin raivioalue, mistä on suunniteltu, että heinäkuussa tulisi dumpperi, toinen kaivinkone, ja minä menisin omalla kaivinkoneella sinne kanssa. Niin tällainen projekti olisi nyt ensi kesäksi tiedossa, että saat kartoitettua, että minkälainen projekti on kyseessä, niin mikä sen parempi kuin ottaa drone DJI Mini SE. Se on suunnilleen tuosta nuo kilometriä eteenpäin. Täällä mä oon taas täällä rentoutumispaikassa. Ei siinä, ruvetahan lentelemään. Yeah.
No niin, nythän se on sitten käyty katsomassa raiviotyömaa läpitte ja sellainen se oli. On nyt täällä hermokeskuksessa justiinsa ja siinä on Valtra siinä nurkalla nyt ja tosi ihmettelen, että mitä helvettiä mä tähän lavettihin teen, niin mä teen tähän semmoista NS-paalisiltaa. Niin kuin tiedätte, niin tajukutta tarkemmin paalivideoihin perehtyneet on huomannut, että tähän menee 6 palta niin kuin rivihin. Ja sitten kun se tässä on tällainen loivennus sitten ihan sen takia, että kun tähän ajaa jonkun koneen, niin se helpottaa sitä ajamista. Niin sitten kun siihen paali tulee, niin se kenaa noita siltoja vasten. Ja no sillat on ollut normaalisti, ne on tämmöisessä kulmassa nyt, niin ne on ollut ennen johonakin tämmöisessä, niin pistin sinne tommoset tonne väliin, että mä saan kiilattua ne tohon ja sitten liina pitää ne tolle, että se pysyy siinä. Ja tää silta on nyt sitten tosiaankin, se on kesällä, kun sitten kerää niitä paalia, niin se on normaalisti laitetaan aina 5 per rivi. Kun normaalisti laitetaan 6, niin se on taas ideana, että tämä on tässä, niin sitten siihen saisi sen 6. rivin, mutta tai siis todellakaan vielä valmis, että äläkä ihmetelkö, että jätänkö mä sen tälleen, niin en todellakaan ole jättämässä, vaan se on tässä työn alla justiinsa, mutta se on tämmönen öljylava sattuu olla, johon on tämmöiset lankut ollut ja pohjalla ja sitten tässä on pikkuisen vahvempaa kuin 2.4, niin. Sitten tänne pohjalle mä teen vielä tällaista tuentaa ja tälle. Joo, pitää tähän rengasroopeenkin tehdä. Pitää pikkuinen vahvistus tehdä tuohon, että viikon verran se kesti, mutta se vähän naksahti tuosta häijystä kohdasta justiin, mutta virheistä opitaan niin kuin sanotaan, ja olihan se vähän arvottamista kuin tällainen toope sen tekee, mutta sitten mulla on täällä pajalla tämä, en oo puhunutkaan, mutta valkeeko kenellekään mikä tää. No, tämähän on tosiaan se filasovitteinen paalipiikki, mikä on tähän kurottajaan alun perin ollut, ja tää nyt ei ollut muuta kuin edes oljenkeruu videossa. Siinä on ollut alun perin vaan tämä piikki. Tai alun perin siinä on ollut 2 piikkiä, mutta tää muistaakseni jonkun kyläsepän tekemä, niin se on hitsattu vaan nämä piikit tähän. Ja siinä on alempana ollut tässä näin, että suunnilleen vähän tätä lyhkäiseen. Niin tähän päälle on sitten hitsattu tää tollanen normi paalipiikin piikki. Niin. Se on hitsattu siihen. Mä oon heittänyt siihen uuden maalipinnan. Sen piti hiua tuolla teräsharjalla puhtaaksi. Samoin tämä. Se on heitetty uusi maalipinta, että hyvältä näyttää. Mutta joo, tää oli nyt tällainen video tällä kertaa. Ja nähdään seuraavalla kerralla. Adios.